vaikka tulee koko porukka sinne, niin tuu pois sieltä. Joo, mitä kaapuu. Oliko valmis? Selkeä! Mitäkään? Okei. Okay. Sieltä vasemmalla ei ole näkynyt mitään. Menee ykköstalous menee eteenpäin vielä. Se on nyt jossain sun kello on 1 ja 2 välillä. Se on vaan siinä on se pressu välissä. Näetkö se kuinka monta sinne meni alus? Ei, 2 on jossain kytiksessä. Se on nyt sun kello melkein 3 siellä jo, mut siinä on ne pressut välissä. Ykköstalous vieläkin. Okay. Ainakin 1 pois. Ykköstalossa on 1 ja sitten tässä. Siinä huonossa ei talo, mutta semmoinen systeemi on 1. Tästä läheltä lähti toinen. Ykköstalossa on. Lähti 3! 3 pois! Lähti vissi viimeinenkin. Paina vaan sinne pressulle, mä katson.
Missä kohta? Lähti, lähti, okei. Okay. Yksi kiertää meidän taakse oikealle ja yksi tulee mäen alalta vasemmalla, se on tuossa. Kato tota. Vasemmat lähti. Onko siinä talossa edelleen? Onko siinä talossa? Katso mua nyt! Katso mua! Ohi! Ohi on, ohi on.